Joo, eli haluaisin kertoa yhden asian tässä nyt sitten. Mä oon tätä pitkään miettinyt, että haluanko kertoa tämän vai en. Mutta vasta nyt ajattelin, että nyt olisi ihan sopiva hetki kertoa tästä. Mitä sattui viime torstaina? Toisin sanoen viime viikon torstaina, mitä minulle sattuu. Minä tosiaan haluan nyt ensiksi sanoa, että ei se miltä mukavalta näytä, se näkyy. Mutta jos haluatte katella, niin voittehan te tietysti katsoa. Minulle tuli siinä mustelmia naamaa, mutta näytetäänpä nyt sitten, että minkälaisia mustelmia. No niin, eli se oli tosiaan viime viikon torstai. Ja minä olin silloin ihan normaaliin tapaan tuossa tietokoneen tuolissa tekemässä ihan semmosia tavallisia arkiaskareita. Se oli niinku sosta iltaa. No siinä sitten ihan niin kuin yllättäen minulla oli siinä sitä ennen ollut sellaisia jonkinlaisia pätkäsyitä, jotka minä vaan itse olin huomannut. Ja sitten minulla siinä tuli niin kuin ihan yllättäen semmoinen isompi epileptinen kohtaus. Tosi minulla oli silloin viimeisen kerran menossa, olin ehtinyt jo ottaa Truxal 50 milligrammas, ja sit kun minä olen laihtunut, niin nämä Truxalit, nämä tämmöiset oli tietenkin alkanut vaikuttaa tehokkaammin, ja niissä oli se haitta sitten, että ne lisäsi sitä kohtausalttiutta, nämä Truxalit. Ja niitä ei siis käytetty minulla, eikä käytetä edelleenkään noita truksaaleja mihinkään muuhun kuin nukahtamiseen. Ja sit kun se kohtaus tuli, niin se oli tosiaan se isompi kohtaus. Alkoi niinku yllättää ihan nää suupielet tästä nykiin. Sosta voimakassa suupielten nykinää. Sitten seuraavan kerran, kun heräsin, niin olin siinä lattialla. Olin niin kuin lattialla hieman verta, ei nyt sillä kauheasti. Pää tuntui semmoiselta kipeältä. Se oli tää jäljissä päätellen, niin olin niin kuin tuolilta pudonnut oikea puoli edellä siihen lattiaan. Ja siinä oli sitten toi Jesperi vieressä sitten kattelemassa. Ja minä sitten tietenkin kirosin, että ei helvetti nyt sentään taas tämmönen iso kohtaus. Ja en minä niitä yhtään halua, niitä isoja enempää. Ja nykyis jo Ruksal 25 milligrammanen, ja itse ainakin toivoisin pääseväni tästä Ruksalin paskiaisessa eroon lopullisesti. Kun siinähän on niin, että mikäli toi 25 milligramman laskeminen ei tuota ongelmia, niin voi kai edelleen harkita Ruksalin vähentämistä tuohon 15 milligrammaa asti. Eli toisin sanoen sitä voi sanoa selkokielellä, että sitä truksaalia voi niinku alkaa vähitellen purkaan siitä pienemmäksi aina vähitellen. No, tuossa täällä näkyykin näitä mustelmia.
Tuossa oikean silmän kohdalla on mustelma, se oli paljon laajempi silloin perjantaina, eli kohtausta edeltäneen torstain jälkeisenä päivänä oli siinä kaulussa lievä aivotärähdys, kun siinä sitten perjantaina ja lauantaina kun kirjoittelin, niin tuli usein typoteltua, mutta nykyisin siitä olen päässyt kyllä eroon ja alkaa niin kuin asiat sujuu ongelmitta. Sitten niin tässä oikean korvalehen kohdalla oli semmoinen laajempikin mustelma, mutta nyt se on sitten pääosin laskettanut pois. Tässä oli semmoinen oikein iso mustelma tässä kohtaa, missä minulla sormi liikkuu nyt. Sekin on sitten niin kuin lähtenyt melko hyvin laskettanut pois. Pikkasen tässä tuntuu edelleen tämmöistä arkuutta tässä oikealla puolella. Neurologi on minulle sanonut, että ne kohtaukset on tosiaan oikea puoleisvoittoisia. Tässä on niin kuin, ja tähän, kuten näkyy videossakin, niin tässä osasta ruhjetta, että en tiedä mihin oli niin kuin osunut. Siinä oli niin kuin erilaisia semmoisia pikkutavaroita, että niistä oli ilmeisesti tullut ruhjeita tähän kasvoihin. Ilmeisesti ollut semmoinen joku 5 tai 10 minuuttinen kohtaus se. Et semmoista. Tässä oli nyt tää sitten pääosin, että tää on juuri se, kun minulla toi epilepsia, niin sehän alkoi siitä, kun olinko minä semmonen 3 vai 4 vuotias 80-luvun alkupuoliskolla, ja siinä tapahtui sitten semmonen auto-onnettomuus. Minä olin sitä ennen täysin terve lapsi, että minulla tämä epilepsia ei ole siis perinnöllistä. Ja siinä oli sit sillä, että siinä oli semmoinen äkillinen auto-onnettomuus. Jostain sen enempää, mutta voin sen verran sanoa, että se oli semmoinen, että semmoinen vähän niin kuin sain tieltä ulos ajoon tyylinen auto-onnettomuus, jossa auto oli pahasti romuttunut ja minä olin silloin turvaistuimessa, mutta luultavasti minulla oli siinä jonkin sorti aivotärähdys sattunut, kun lapsella äkkiä pää heilahtaa sillä voimakkaasti eteenpäin. Eihän sitä kukaan oikein kunnollakaan nähnyt semmosessa tilanteessa. No, olen kyllä kuullut, että autosta nousi aikamoinen semmonen savu tai höyry, vaikea nyt muista kumpi, mutta jompaa kumpaa sitten auton konepellialta nousi. Ja auto tosiaan edessä ainakin romuttu täysi. Eihän tämä mitään hauskaa musteltavaa tietenkään, mutta tämä on juuri se, mistä minulla tämä oma epilepsiani sai alkuunsa. Ja mulla sitten myöhemmin tuli tehtyä tämä
epilepsiadiagnoosi sitten vasta joitain vuosia myöhemmin kyseisestä tapahtumasta. Että tämmöstä. Sehän on juuri se, että nykyisin toi epilepsiakin, se hoito kehittyy sillä, että on niinku olemassa semmosia vakuushermostimulaattoreita, joita voi niinku asentaa tähän keho alle. Ja siitä lähtee se jonkin soti piuha tänne taakse. Minulle siis semmoista vielä edes ole. Olen kyllä harkinnut, mutta en sit tiedä miten se vaikuttaa videoiden juontamiseen, mutta jotenkin siinä on semmoista, että esimerkiksi sitä säätämällä tai voikohan se on sen tietynlaisen magneetin avulla, se voi kytkeä hetkessä pois päältä, jos haluaa jotain juontaa tai pitää puhetta. Mut minä olen niinku lukenut, että suurin piirtein noin 50% epileptikoista, jolle tämä on asennettu, niin ei ole tullut sit sen enempää enää kohtauksia. Se täytyy niinku asettaa sillä, että se lähettää niitä mitä ihmeen sähköimpulsseja tai niitä siihen osaa aivoja, missä tietää, että on niinku niitä kohtauksia aiheutunut. Tai missä esiintyy niitä kohtauksia aiheuttavia sähköisiä purkauksia. Toivottavasti nyt ymmärsitte kaikki. Kiitoksia, jos jaksoitte katsoa videon loppuun asti. Mutta näin. Itellä ja se oli sitten. Ei muuta kuin morjens vaan ja seuraavan videon pariin. Voin ottaa iisimmin, sehän rimmas ihan täydellisesti sitä paitsi. Joo, tämmöstä. Mut morjens vaan. Jokaiseen vielä kerran ja vielä kerran tää peukku meitä.